Mä laitan kata. Venää. Mä mietin. Mennään kato tiellä, siellä on helpompi. Minulla on Gimu Scooty bro. Tää on mun kaveri Scooty, ei se on mun. No niin. Mä soitan. Häh? No. Äijä myös skuuttaa joka päivä. Mulla on 2 jalassa. Niin, no niin, mullakin. No niin, tuo on helppo. Mä en oo mikään skuuttimaisteri. Koetatko sä 100? Onko, eli vaan käännyt sille hyppäämällä? Niin. Helppo. Onks meillä taas niinku pullat? Oh. Ai näitä uudestaan. Bro, mä liipkaan. Näitä uudestaan, bro. No ok. Mä voin tehdä siltä tälleen. Ja toi oli hyvä. Sun vuoro. Mä ehkä keksin. Tästä näin. Siitä näin. Ja... No, nyt mä... Come on, bro. Kato. Mitä? Ajat vaan se väärinpäin. Häh? Ja sitten menet vielä tälleen. Kato. Ajat. Näin ja... Käy kyykyssä. Oho. Eli mitä? Meet silleen. Siitä pitäisi mennä kyykkyyn. Mitä? Otat vähän vauhtia. Eikö toi oo? No sun pitää mennä vielä kyykkyyn. Tää on kaatuu. Näytä. No ihan samaa laskettiin. Hyvä. Osaatko sä 360? Mä en oo kokeillut missään muusta kuin rampista. Ehkä 180 pois. Mä saan rampista. Nyt mä tiedän. Ai käänny tolleen ja sit käänny takas. Niin, silleen, kato, tälleen näin. Tolleen noin. Ja siitä takas tolleen noin. Siitä takas tolleen. Oh. Mennä. No. Nyt sun vuoro. Ei mieti. Mä koitan saada niinku tästä sille niinku ihan tästä. Oh my god.
Tomboy. Kyllä se osaa. Melkein. Mä en vetänyt ländiä. Ykkösellä. Eikö kakkosella? Lähtisikö vippi? Ei! Lähtisikö vippi? Mulla ei ainakaan lähe. Lähtisikö valtaa? En mä tiedä. Ehkä vippi vähän kauemmas. Oota. Oota. Ok, helppo. Vähän liiankin helppo. Se pitääkin pitempää. Laske. Ihan ok. Nyt sun vuoro. Yrittikö äijä vippiä? En mä yrittänyt silleen. Vaikka kikles. Kikles? Mä otan kiklessiä. Tai niinku... Kävi hyvin. Ei herra jestas. Uri! Onko tää Game of Scoot sun juttu? Ei ihan. Totta. Eli niinku potkaset. Potkaset tuota ja sit se pomppaa ja sit se... Eikö mäkin? Ja siitä vielä... Näytäkö uudestaan? Niin. Tulee potkaset tosta. Näin. Potkaset. Siitä. Tai itse asiassa sitten tälleen. Eli näin. Nyt tulee ihan potku. Ja Helppo, bro. joo. Sun temppu. En mä uskalla antaa sulle vielä vippiä. No, mulla on ihan sama. Osaaks sä vippiä? Osaa. Näytä. No en mä tiedä maalla, mutta trampa. No trampala eri asia. Ei kun... Joku... Indolla. Ei kun... Tarkoitin niinku... Trampilla. Niin. Aika. Ei anna tähän. Vai mä uskallan vielä antaa sulle vippiä. Mulla on ihan sama. No. Tuplavippi. Mä vettiin tuplavippi. What Sigma, en mä kyllä tolleen tehnyt sitä. Anna mä näytän sulle. No onko näin? Kato. Jalalla potkas. Jaha. Mä vetin. Sitten siitä. Ok. Ländii se tuplavippi ja sitten siitä se juttu. No periaatteessa tuplavippi. Ja Hyppy. Joo. Sun vuoksi. no mulla olisi semmonen temppu. On tästä semmonen 100. Eikö 180? 108. Joo, 100. Oot tehnyt sen 100. Eli
Elikkä meidän eka neloskombo. Meidän eka kombo. Tai ei oo kombo eka. Eka neloskombo. Vippi. Vippi? Niin, mä sanoin aluksi vippi. No ihan sama. No vippi. Siis ei oikein vippi. Niin. Siitä pomppu. 100. Ja sitten keula. Eli eka vippi. Helppo. Sitten pomppu. Joo, ja sitten pomppu vaan. Hyppäät vaan. Joo, ja sitten keula. Hyvä. Temppu, sun temppu. Tiedätkö sä tempu mikään nimeltä vie? Onko se joku, että sun pitää skuutata aluksi niin silleen hyppäätä tuohon ja sitten sen kautta tuohon vielä? Eikö sä tiedä temppua nimeltä joka alkaa vielä? Ei oikeesti. En! Vippi. Lähteekö mulla? Mulla lähde hyvin pian. Ilman Mä voin koittaa. Baarspinni! Baarspinillä. Koitetaan. Ehkä mä treenaan vähän. No niin. Oho, mä voin yrittää. Mulla ei lähde ihan baarspinni. Mä koitan nyt tässä. Mä laitan aluksi sen väärin. Joo, ei se ehkä silleen onnistu. Pompusta. Saman ilmalennon aikana. Ne. Mä sain melkein. Toi oli lähellä. Se on ihan sika lähellä. Mä koitan baarspinniä. Länni. Siis mennä. No aika lailla. Ei. Se on niin lähellä. Kun mä käyn sen ländin, niin ei saa ihan sajuttu. Niin, sun temppu. No se baarspinni. Baarspinni. Ei ihan ländi, mutta hyvä. Mä saisin silleen tälleen. Enkö saanutkin? Eli baarspinni. Ländi. Pum pum pum. Elikkäs. Saman ilmalennon aikana tommonen. Sähän teit tälleen baarspinni. No mut eikö mitään. Ei sitä kuulu tässä sille, se on sit tupla. No joo. Aha. Sun pitäisi saada ilmalennon aikana. Otatko kirjaimen? Hei, mitäs ne yritykset Niin. No, mikä? Mä koitan saa silleen pyöräytettyä tästä tohon, siitä tohon, siitä minä tohon. En kyllä ymmärrä yhtään sanaakaan. Eli kato 100, toinen 100, 300 ja 400 tuohon. Sä häkkäät, jos sä pystyt tässä. Ja paikalle! Paikalle! Pakko. Eikö ei oo pakko, koska mä vaan ihmettelin, kun sä teet tällä hetkellä paikalle. Lisää tee paikalle. Et sä saanut ländiä. No onko länni? Ehkä kannattaa ottaa vauheilla. Noin.
Mä saisin lämpiä, sit mä... Sitten... Jes. Ja... Noi, 300. Sä et, Ja... sä et tiedä ehkä mikä on 400. Häh? Sä et, toi on jo ihampaa. Niinku... Satanen X4. No kun jos 180 on silleen tälleen käännyt tohon. Mutta sitten 360 on niinku tästä käännyt silleen tohon. Niin kato. Mut 180 plus 180, 360. Niin. Ja sitten siitä kun otetaan se 180 pois, se on 180, niin siitä pitää kääntyä tuolta ja se on puolet se 360. Joten 100 on silleen niinku tohon. Kun sä menet tosta ja sit sä... Vedätkö sä kumpikin 180 vai 100? Mä vetäisin 100. Elikkäs... No se ei ollut mikään paras, mutta no. Ai. No ihan sama lasketaan. No ehkä tää video ottaa oikeesti 17 minuuttia. Näin. Mä koitan miettiä, että on tosi pahaa. Mennään vähän vaakalla. Otetaanko juomatauko? Nähdään juomatauon jälkeen. Ei me enää haluttukaan tehdä, niin eikä jaksanut enää. Ei me muutenkin mennään kohta kauppaan, niin ei me enää haluttu tehdä, niin se olisi moro moro.